Hänet saa reissuun sillä, että sanotaan, että puolet matkasta vähintään golfataan. Moikka ja tervetuloa uudelle vlogille. Tämä vlogi on meidän matkustusvlogi Nizzaan. Me ollaan menossa sinne meidän ystävän häihin ja ensiksi me mennään lomamatkalle. Me ollaan melkein viikko ihan vaan lomaillaan Nizzassa ja mä ajattelin ottaa teet mukaan katsomaan, mitä kaikkea me tehdään. Meillä on siis vaan pari juttua, mitkä on varmoin, mitä me halutaan tehdä. Pari ravintolavarausta, jos toinen on huomenna. Mutta nyt me otellaan justiin lentoa. Tässä alkaa kohta boardaus ja sitten on aika lentää Nizzaan ja 30 asteen lämpöön, mikä on niin jees, koska täällä on ollut ihan hirveät kesäkelit. Tai musta tuntuu, että koko Suomen kesä on ollut semmoista plus 15 asteista, niin toi 30 astetta voi tuntua aika lämpimältä siinä hetkessä. Mut joo, me varmaan nyt lähdetään tonne gateille, koska boarding alkoi ja pakko näyttää, mitä me ostettiin tohon lennolle. Siis pop-ristikot. Antti ajatteli nukkua, mutta mä ainakin aion täyttää vähän ristikoita myös. Niin pitkät yöunet. Niin, mä nukuin kuitenkin 5 tuntia, niin ei mun tarvii nukkua enää. Et varmasti nukkua. 12 mentiin nukkua. Ei, puoli 1. Niin, no joo, 4,5 tuntia. No Oura kertoo sen. Voin tarkistaa Ourasta. Mulla Ourasta loppuu kohta akku. Tää luulee, että mä vieläkin nukun oodessa. Hetki. Mä luulen, että sä nukut vielä. You're waiting for your sleep data. Okei. 64 pistettä. Readiness 61 uni. Not good. Total sleep 4 tuntia 14 min. 4 tuntia 14 min uni. Miten mä sanoin? Aika hyvin. 4 tuntia 5 tuntia max. Aika hyvä. Ei ole hirveän hyvät unipisteet, joten voi olla, että ristikot jää nyt vielä menolennolta, mutta ehkä mistä rantsulla täyttää pop-ristikoita. Teki kaiken näköistä, mutta nykyään mennään rantsulle täyttää ristikoita. On kyllä tosi kiva lähteä reissuun ja ekalle kesälomamatkalle tälle kesää. Toki ei niin paljon yleensä muutenkaan reissata, mutta on tosi kiva päästä lämpöiseen ihan vaan niin kuin, jo se, että pääsee ruskettumaan. Unohdettiin jotain, mitä unohdettiin? Golfbagit. Siis meillä on monta vuotta ollut silleen, että mä saan Antin lähteä kesällä reissuun, koska totta kai kaikki treenit ja tämmöiset on aina niin tai on tärkeitä, mutta hänet saa reissuun sillä, että sanotaan, että puolet matkasta vähintään golfataan. Mutta onneksi nyt on ystävien häät tuolla, niin oli hyvä syöttää myös golfkamat kotiin.
käveltiin just meidän hotellilta joku varmaan 20 minsaa tänne rantaan. Ja me ajateltiin mennä testaamaan, että päästäisikö me semmoiselle beach clubille nimeltä Boccamar. Ja se on ilmeisesti silleen aika suosittu. Niin voi olla, että me ei päästä, koska ainakin netissä oli, että se on niin kuin varattu täyteen. Mutta sitten tässä voi olla silleen, että mä katsoin vaan niin kuin sitä tai sitä ravintolaa. Et en sitä beach clubia, mä en ole ihan varmaan, katsonko mä oikein. Niin me mennään nyt koittaa. Mutta... Lähteekö täysin? Antti haluaa katsoa nyt tänne vaan autoja. Okei. Hyvä. Mut joo, meillä on ihan hirveä nälkä, niin me mennään nyt koittaa, että jos me päästään tuohon Boccamariin Beach Clubille. Jos ei päästä, niin me koittaa, jos me päästään siihen edes syömään. Jos ei päästä, niin sitten meidän pitää etsiä joku toinen ruokapaikka äkkiä, koska nälkä on kova. Kello on jotain varmaan 1. Ja me ei ole vielä syöty aamupala joskus aamu 6, niin vähän alkaa tulee nälkä. 4.45, niin. Tultiin tähän Beach Clubille, me ei päästy tonne niinku rantsulle, että oli täynnä, niin päästiin kuitenkin syömään tähän, ihan sairaan hyvää ruokaa, otettiin tämmönen vähän niinku meny, että sait päättää niinku itse monta annosta, ja sitten ne tuoneet pöytään niinku ihan hirveän kovalla tahilla. Mut ihan sairaan hyviä ruokia ollut kaikki, ja tää fiilis muutenkin niinku täällä. Että iso suositus, mä voin kirjoittaa vielä tohon noin alas, että mikä tää paikka oli, niin laittakaa ehdottomasti listaan. Ja kannattaa varaa toi Beach Clubi kans ajoissa, koska nyt oli tyyliin vasta joskus niinku, viikon päähän seuraavat vapaat ajat. Niin kansi varaa. Niin, joo. Purras tulee. Antti on menossa uimaan. Siis meidän on pakko mennä uimaan. Siis mun varpaat ei enää mahu mun sandaaleihin. Mun on pakko mennä meriveteen lilluttelemaan mun jalkoja, jotta mun sandaalit menee mulle jalkaan. Me oltiin siis äsken siellä sandaalikaupassa. Ja mä olin ostamassa itselleni uusia sandaaleja, mut sit siinä kesti ihan sairaan kauan. Me odotettiin niitä silleen, että ne tulee sieltä varastosta jo 30 minsaa. Sitten mä, että nyt lähetään, että nyt meni hermo. Niin ei meidän tuu odottaa niitä, niin nyt mulla ei oo sandaaleja. Antilla on uudet sandaalit, mutta joo. Me ei voi mennä yhtä aikaa myöskään uimaan, kun mulla on kaikki Chanelista Hermesi kenkiä. Niin mä tässä vahin kamoismaan, kun Antti ui. Ollaan siis Sonder-nimissä hotellissa ja tää on oikeesti tosi cute. Tämmönen tosi siisti, jotain niinku Marriotin alhaista hotelliketjua. Tosi nice. Käytiin äsken salilla ja tultiin kotiin vähän laittautuu ja suihkuun. Ja nyt me lähdetään dinnerille. Meillä ei ollut mitään varausta, niin oli vähän jännittävää, että päästäänkö mihinkään. Toinen vaihtoehto olisi ollut vaan niin lähteä kävelemään ja kattelee, että mistä me saadaan joku kiva ravintola. Mutta onneksi me niin saimme jonkun kivan ravintolan ja tämän ravintolan nimi on Kina. Ja se oli suositeltuna tuolla TikTokissa, niin sieltä löysin. Niin mennään sinne katsomaan. Tästä kävelee 10 minsaa. Mun varvas on tulehtunut. Niin mä en tiedä, haluatteko te nähdä sitä, mutta se on aika hirveän näköinen. Niin mä yritän parhaani saada ne kengät vielä jalkaan. Ja jos se onnistuu, niin me kävellään, koska sinne meni vain 10 minsaa ja 5 minuuttia autolla. Mut jos ei onnistu, niin sitten mä otan taksi. Tässä näkyy vähän sen mun päivän asua muuten. Mulla on kookaista tämmöset pellava shortsit. Ja ne on mulla ekaa kertaa päällä. Mulla ei näitä aiemmin ollut. Ne on vähän tämmöset niinku oversize ehkä jopa. Sitten mulla on Zarasta tämmönen paita, joka mulla on ollut aika useasti
Olisi ollut kiva, kun olisi ollut joku vyö vielä tähän näin, mutta en ottanut yhtään vyötä mukaan. Ei se mitään. Sitten otan vaan laukun ja pitää vielä laittaa korut. Ja sitten katsoa, mitkä kengät mulle menee jalkaan. Käytiin just aamupalalla, kello joku 9. Ja oli ihan superhyvä aamupala. Tää oli vaan siis joku tämmönen kahvila, joka oli tässä meidän hotellin lähellä. Niin mentiin siihen sen takia. Ja nyt ollaan menossa salille. Meidän hotellin vieressä on myös tosi kiva sali, jos me käytiin eilen. Niin mä voin näyttää vähän millaista siellä on ehkä, jos siellä ei ole hirveästi ihmisiä. Ja ehkä pitää käydä ostaa nyt vielä varvaskengät, koska tää mun varvas ei voi hyvin. Niin voi olla, että pitää se homma tehdä vielä. Koska joo. Aivan ihana sää. Se ei vielä auki se kauppa, joka myy niitä kenkiä. Ai JD. Niin. No, sä... Ei ole näköjään auki vielä toi kauppa, joka myy noita varvastossuja, niin katsotaan sit salin jälkeen, jos ne olisi jo auki. Eiköhän me päästä. Me tultiin tänne Le Plongeon ravintolaan. Tää on tosi kaunis paikka. Ja me ollaan justiin kohta syöty täällä meidän dinneriin. Meillä on nyt jälkkäri tässä. Otettiin tämmönen jääsuklaa, jossa on myös marmelaadia. Katsotaan millainen on. Ja tästä me varmaan jatketaan rantaa pitkin niin kuin Monacoon päin, sillä että illalla ollaan Monacossa viimeistään ja käydään ainakin Eze-kaupungissa. Se vaikutti tosi kivalta. Ja sitten mietittiin joku beachipaikka, niin mennään katsoa, että jos joku semmonen kiva beachipaikka pääsisi uimaan ja ottaa aurinkoa.
se on meidän päivän suunnitelma. Ei mitään semmoista ihmeellisempää, mutta tuommoista rentoa ja ilman aikataulua. Semmoinen ihan niin kuin lomatunnelmissa. Mutta maistetaan nyt tätä meidän jälkkäriä, että kuin tämä maistuu. Keittää jäätelö. On hyvä. Ihan kuin olisi mousse tossa päällä. No. Saanko maistaa tätä? Joo. Antti otti tämmönen dessert wine. Sanoitko, että oli aika makea? On makea, joo. Tosi makea. Joo, mut tykkään. No, se nyt on ihan selvä. Ei, mutta se on sun edellinen viini, mistä sä tykkäät aina. Mikä sen nimi on? Siis tää Moscato. Moscato. Ihasti. Niin, missä se yleensä maistuu tosi semmoiselta mehulta. Toi maistuu enemmän viiniltä. Mä voin antaa oman niinku tämmösen arvostelun tähän nopeasti ennen kuin akku loppuu. Äkkiä nyt. $13,5. Mut pakko vielä näyttää näitä maisemia. Nää on aivan taivaallista oikeesti. Ja musta tuntuu, että me saatiin paras paikka koko ravintolasta. Varmaan vaan sen takia, että mä oon varannut tän ravintolan. Onko siitä nyt 2 kuukautta, kun täällä oli playoffit? Joo, 2 kuukautta sitten. Niin, ne siis laittoi mulle myös pari päivää sitten viestin, että ne varmisti, että me tullaan. Mutta hienot paikat ja tosi suuri suositus. Kannattaa ehdottomasti tulla, ruoka oli tosi hyvää ja mielestä silleen, kun on tottunut silleen Sveitsin hintoihin, niin myös yllättävän edullista tämmöiseksi paikaksi. Tai siis silleen, että joku 40 annos. Niin. Koska tää on kuitenkin tämmönen niinku supersuosittu ja tämmöisellä paikalla, mitä sä et voi vaan äkkiä pystyttää johonkin. Niin kuin eilen oltiin niissä joissain ravintoloissa. Niin. Niissä oli samat hinnat. Samat hinnat, noin ringit ja... Niin. Mut sitten ei ollut yhtään niin hienoa. Missä ruiskia, minkä mä katsoin. Ringit oli semmoinen, että olut, lonkero, viini. Nyt me ollaan kohta just syöty, niin lähdetään katsomaan vähän lisää Ranskan Rivieraa. Me tilattiin justiin Uber, joka on tässä minuutin päästä, eli juuri nyt. Ja mennään käymään Paloma Beachille. Ja se on yksi semmoinen paikka, mikä on tosi kehuttu beach-paikka, niin toivottavasti se on kiva. Mutta jossain paikoissa mä oon myös kuullut, että siellä saattaisi olla tosi varjosaa niin kuin tähän aikaan päivästä, että 1 jälkeen, niin katsotaan saadaanko me aurinkoa vai varjoa. Hei, Enni. Bonjour, yes. Antti, sorry. Me siis äsken pysähdyttiin tuossa Paloma Beachillä, mutta siinä oli ihan hirveet remppa-äänet. Tosi semmoista no. Niin me lähdettiin nyt tätä niinku rantaviivaa pitkin kävelee niinku poispäin. Ja me otetaan tästä kohta joku hyvä spotti, jos me saadaan olla kahdestaan. Ja ihan niinku private, niin ennemmin ollaan sit semmosessa kun sit jossain ihan rempan keskellä, jossa on ihan hirveä melu ja tuhansia ihmisiä.
Mutta tää rantareitti on jo ihan super ihana. Me kävellään tämmöstä niin kun pientä polkua tässä rannan vieressä. Ja siis kattokaa! Ihan super kaunista. Yeah. Ylettääkö sul jalat? Järvi. Mitä? Lämmitellä tämmöisellä. Tossa kahvilla. Tässä vieressä oli tosi söpö paikka. Tän nimi on Jardin de la Pikes. Tää on siis tässä, kun ollaan menossa tohon Paloma Beachille, niin siinä matkalla. Ja tuolta sai just kaikkea kylmää juotavaa ja sitten smoothie ja tämmöstä. Niin oli just täydellinen ja oli tosi kauniit maisemat ja kaikkea. Eli perfecto. Ja nyt me otetaan taksi Monacoon. Tästä siis ois päässyt, kun ois kävellyt joku puoli tuntia tonne asemalle. Tai sitten ottanut bussin asemalle ja sit sieltä mennyt junalla. Se olisi ollut mahista, mutta me ajateltiin, että nyt taksi on ehkä vähän helpoin vaihtoehto. Ja sit kun on ihan sairaan kuuma. Antti siis ottaa tuolla varjossa. Meillä oli tarkoitus, että me pysähdyttäisiin Esessä ja sitten muissa pienissä kaupungeissa. Katsotaan, pysäytäänkö me tulomatkalla, mutta meillä on niin sairaan kuuma, että me halutaan nyt johonkin ilmastoituun tilaan, niin me mennään käymään vähän kaupoilla. Pitää vähän ehkä freesaantua, toivottavasti tuossa autossa on ilmastointi. Laittaa paitaa päälle ja tälleen, että näyttää ihan niinku hyvältä. Sitten siellä se on kuitenkin niinku fancy paikka ja tälleen. Ei nyt voi ihan beachivaatteissa mennä, mutta joo, mennään Monacoon ja katsomaan vähän kauppoja. Just äsken tultiin Monacosta. Siellä me käytiin oikeastaan vaan drinkeillä ja sitten muuten me vaan hengailtiin. Ei mitään sen ihmeellisempää, niin en kuvannut nyt sit sieltä ihan hirveästi. Siellä oli lähinnä ehkä silleen kalliita kauppoja, hienoja autoja, ihmiset pukeutunut kauniisti. Ja siis kaunista, mutta hyvin pieni paikka. Niin joo, siis kiva oli käydä silleen, tai mä oon käynyt siellä kerran aiemmin joskus lapsena, mutta ei siellä nyt ihan hirveästi mun mielestä nähtävää ollut, mutta kannattaa kuitenkin käydä, jos tuutte tänne päin, niin jos käytte tuolla muissakin paikoissa, niin kannattaa kyllä käydä, mutta en ehkä välttämättä sitä varten lähtisi pelkästään niin kuin junalla Monacoon. Meillä maksoi niin kuin 2 henkilöä junalla sinne, niin 11 €, et ei kyllä paha, niin on kyllä sen arvoinen kuitenkin. Käytiin nopeasti suihkussa. Näyttäpäs hassulta, mä näytin ihan silleen, että mulla oli paitaa päällä, mutta siis vaihdoin vähän rennompaa asumaan, nyt farkkusortsit ja tämmönen kookaista, tämmönen vaaleankeltainen toppi. Ja me lähdetään nyt syömään, meillä ei ole mitään varausta mihinkään ja mennään vaan katsomaan joku rento ja kiva ravintola. Niin nähdään taas sit huomenna. Moikka!